niin olen Anu Hilli Metsäkeskuksesta ja toimin metsänhoidon asiantuntijana täällä Metsäkeskuksen pohjoisella palvelualueella. Ja Metsäkeskuksen yksi tämä tavoite on edistää kokonaiskestävää metsien käyttöä muun muassa tuottamalla avointa metsä- ja luontotietoa sekä tarjoamalla koulutusta ja neuvontaa niin metsänomistajille kuin metsäalan toimijoillekin. Joten tällaiset hankkeet, joissa tuotetaan uutta tietoutta metsistä ja metsiin liittyvistä hoitotoimenpiteistä, niin ovat tietenkin meille tärkeä osa toimintaa. Kuten tämä metsänkäsittelyn demonstraatioalueen perustaminen Lappiin hanke, jossa tuotetaan uutta tutkimustietoa Lapin männiköiden jatkuvasta kasvatuksesta. Jos ajatellaan nyt, kun metsälaki muuttui ja sitten tuli lisää näitä metsänkäsittelyn menetelmiä, muun muassa nämä jatkuva kasvatus tuli sallituksi, niin useat metsänomistajat sitten tuntee, että he tarvitsevat lisää apuja päätöksenteon tueksi. Ja tosiaan tietenkin metsäsuunnitelma, joka on metsänomistajan omista lähtökohdista tehty, on hyvä apuväline siihen päätöksentekoon, mutta myös Metsäkeskuksen tuottama avoin metsä- ja luontotieto auttaa tuossa päätöksenteossa. Kuten tämäkin demonstraatiokohde täällä Rovaniemellä, että tänne on perustettu näitä koealueita, minne metsänomistajatkin ovat tervetulleita ihan omatoimisestikin tutustumaan metsänkäsittelyn eri menetelmiin. Eli täällä pääsee tutustumaan pienaukkohakkuuseen, poimintahakkuuseen, jotka edustavat jatkuvaa kasvatusta, sitten tähän siemenpuuhakkuuseen ja sitten myös kylvöalueeseen. Lisäksi metsänomistajalla on tosiaan käytössä myös muita peitteisen metsänkäsittelyn menetelmiä, kuten suojuspuuhakkuut ja eri tiheydellä tuotetut siemenpuuhakkuut, eli metsänomistajalla on hyvin paljon vaihtoehtoja. Ja mitä muuta täällä sitten pääsee seuraamaan tulevina vuosina, voi seurata muun muassa taimettumista ja taimien alkukehitystä, että miten se taimettuminen ja kehitys lähtee näillä eri käsittelykohteilla käyntiin. Ja kaikkihan nämä havaintoalueet on perustettu kuivahkolle kankaalle, mutta tässä kenttä- ja pohjakerroksen lajistossa on hyvin paljon eroa näillä kohteilla, niin se tulee vaikuttamaan myös tuohon taimettumiseen ja taimien alkukehitykseen. Et sitä pääsee näillä kohteilla myös konkreettisesti seuraamaan. Ja lisäksi täällä on myös mahdollisuus nähdä, miten monimuotoisuutta on huomioitu näillä eri käsittelykohteilla. Eli tervetuloa tutustumaan niin verkkoon kuin tänne maastoon.